Laivanikillä hanke alkoi 2020 syksyllä ja tarkoituksena oli kartoittaa uusia laivojen digitaalisten järjestelmien määrää ja niiden käyttöönottoon liittyviä ongelmia sekä sitten kehittää satakuntalaisosaajaverkostoa näihin digitaalisiin järjestelmiin liittyen. Lisäksi on tutkittu mahdollisuutta tämmöiseen ennakkotestaamiseen digitaaliseen laboratorioon, että millainen se voisi olla. Ja hanke aloitettiin SWOT-analyysilla sekä hackathon-tilaisuuksilla, missä niitä osaajaverkoston kokemuksia ja ajatuksia kerättiin yhteen. Haastatteluissa SWOT-analyyseissa nousi esiin muutamia keskeisiä asioita. Esimerkiksi se, että automaatiojärjestelmien määrä on lisääntynyt vuosien varrella merkittävästi ja näyttäisi, että se jatkossa tulee vaan lisääntymään enemmän ja enemmän. Automaatiolaitteet ja järjestelmät on enemmän suljettuja kuin aikaisemmin, eli niiden ohjelmiin esimerkiksi ei pääse enää niin helposti sisälle. Se aiheuttaa sellaisen ilmiön, että se dokumentaatio, laatu ja määrä on huomattavasti tärkeämpi tekijä kuin mitä aikaisemmin. Semmoinen positiivinen asia, mitä SWOT-analyysistä kävi ilmi, niin tämä suomalainen toimintaverkosto, toimittajaverkosto on erittäin sitoutunutta ja luotettavaa, mikä sitten antaa liikkumavaraa näiden automaatiojärjestelmien toimittamisessa. Käyttöönottovaihe on automaatiokäyttöönoton kannalta liian lyhyt, eli työmäärä on vuosien varrella kasvanut, koska järjestelmiä on enemmän, ne on laajempia. Siihen tarvittaisiin enemmän aikaa, mutta aikataulupaineet sitten taas pakottaa nopeuttamaan sitä, ja se koetaan selkeästi haasteena. Viimeisenä voisin vielä mainita sellaisen, että integraatiomäärä eri laitteiden ja järjestelmien välillä on kasvanut vuosien varrella ja tulee myös kasvamaan jatkossa huomattavasti. Ja se korostaa tarvetta hyvälle ja laajalle suunnittelulle sekä sitten näiden toimittajien välisen tiedonkulun täytyy olla toimivaa, koska muutokset toisessa järjestelmässä vaikuttaa myös muihin järjestelmiin ja niiden toimintaan. Hankkeessa valittiin 4 tärkeää esiin noussutta teemaa erityisen tarkastelun kohteeksi. Ja niitä tutkimalla havaittiin hyviä käytäntöjä, mitä yritykset on käyttäneet. Ja lähdetään liikkeelle ensimmäisestä teemasta, eli dokumentoinnin hallinta. Dokumentointi on kriittinen tekijä, kun puhutaan monimutkaisista laajoista automaatiojärjestelmistä ja laitteiden välisestä integraatiosta, niin se tiedon kulku, dokumentointi on tosi tärkeä asia. Hyvinä käytäntöinä niin vois nostaa esiin erilaiset tekniset ratkaisut, sovellukset, applikaatiot, millä saadaan reaaliaikaisesti jaettua ajantasainen tieto, on se sitten sähkökuvia tai parametrointeja, asetuksia, niin kaikille asianosaisille, mitä se tieto koskee. Ja sitten dokumentoinnin laajuus tulisi myös olla riittävä silloin, kun me puhutaan tämmöisestä integroidusta järjestelmästä ja silloin on paljon kommunikointia muiden laitteiden välillä, se, että miten tieto liikkuu ja millaisia asioita
siihen tiedon siirtoon liittyy. Seuraavana kohtana automaatiojärjestelmien kommunikaatio. Ja se on pitkälle standardoitu, miten järjestelmät kommunikoi keskenään, mutta standardejakin on useita. Eli semmoista yhtä yhtenäistä tapaa ei ole käytössä. Se riippuu laitetoimittajasta ja laitteesta, millaisia kommunikointitapoja siellä käytetään. Tärkeinä asioina siihen kommunikaatioon liittyen nousi esiin hyvä suunnittelu ja yksityiskohtainen suunnittelu, missä on tarkkaan määritelty ne kommunikaatiotavat ja mitä aikaisemmassa vaiheessa nämä saadaan lyöty lukkoon, niin sen parempi. Optimaalinen tilanne olisi, että jo ostovaiheessa pystytään määrittelemään, millaista kommunikaatioa me halutaan ja minkä muiden järjestelmien kanssa. Sillä silloin meidän ei tarvitse käyttää mitään ylimääräisiä varauksia eikä tehdä muutostöitä jälkeenpäin. Sen lisäksi siihen kommunikaatioon liittyy nämä parametrit ja asetukset, niiden suunnitteleminen, kirjaaminen ja ajantasainen dokumentointi niin, että se on kaikilla osapuolilla myös käytössä ajantasaisena, olisi tärkeä asia ja helpottaisi huomattavasti sitä käyttöönottovaihetta. Standardointi, eli voisiko telakka olosuhteissa olla mahdollista käyttää niin sanottua työtapastandardia, missä jo valmiiksi määriteltäisiin, millaisia kommunikointitapoja halutaan käyttää. Se saattaisi selkeyttää sitä suunnittelua ja käyttöönottoa, kun meillä olisi vakioituja käytäntöjä eri järjestelmiä välillä ja helpottaisi myös hankintaprosessia. Viimeisenä hyvänä käytäntönä tähän automaatiojärjestelmän kommunikaatioon voisi nostaa prefat-tilaisuudet. Eli se on tämmöinen laivan turvallisuuteen liittyvien tai ohjattavuuteen liittyvien automaatiojärjestelmien käyttöönottoon liittyvä esitestaustilaisuus, missä laitetoimittajat kokoontuu yhteen paikkaan ja testaa keskenään niiden pääjärjestelmien välistä liikennöintiä jo ennen kuin niitä ollaan asentamassa alukselle ja tämän saadaan kanssa nopeutettua sitä käyttöönottovaihetta ihan teknisillä ratkaisuilla, että saadaan katsottua, että kaikki toimii ja tietysti se, että laitetoimittajat fyysisesti tutustuu toinen toisiinsa ja luo sosiaalista kanssakäymistä, niin se helpottaa jatkossa sitä kommunikaatiota ja tiedonkulkua henkilöiden välillä. Kolmas teema oli simulaattorien käyttö ennakkotestaamisessa. Suomessa on paljon yrityksillä laitekohtaisia simulointiympäristöjä sekä meriteollisuudessa että muun teollisuuden puolella. Ja tämmöisten yksittäisten ongelmatilanteiden simuloiminen tai koestaminen etukäteen on suhteellisen toteuttamiskelpoinen ratkaisu ongelmien hahmottamiseksi ja uusien ratkaisujen löytämiseksi. Usein simulaatiolla ymmärretään semmoista kokonaisvaltaista simulointia, ja jos puhutaan laivasta, niin maailmalta löytyy esimerkkejä, että koko laiva on luotu digitaalisena simulaationa, mutta aikatauluja kustannuspaineiden vuoksi niin se ei tällä hetkellä ole realistinen vaihtoehto suomalaisessa laivanrakennuksessa. Mutta tätä verkostoa, kumppaneita hyödyntämällä
jo olemassa olevia simulaattoreita hyödyntämällä, niin voidaan varmasti helpottaa myös sitä käyttöönottovaihetta ja siihen liittyviä ongelmia. Viimeisenä teemana oli verkostomaisen toiminnan haasteet digitaalisten järjestelmien käyttöönotossa. Ja siihen taas kiteytyy oikeastaan yhtenä tärkeänä asiana se kommunikaatio, jotka meillä on verkostomaista toimintaa, niin miten me saadaan se kaikki tieto liikkumaan näiden verkostossa olevien yritysten ja heidän henkilöstön välillä niin, että se oikea tieto on oikeassa paikassa oikealla henkilöllä silloin, kun se sitä tarvitsee. Positiivisena asiana oli se verkostoammattitaito ja luottamus siihen. Voidaan luottaa, että hommat hoidetaan hyvin ja kaikilla on yhteinen tahtotila tehdä hyvää laatua ja tehdä toimivia järjestelmiä. Sen lisäksi on kuitenkin tärkeää, että sieltä telakan puolelta löytyy riittävästi valvontaresurssia. Puhutaan me sitten valvonnasta tai ohjauksesta. Eli siellä on mukana puolueeton taho katsomassa, kun laitetoimittajat keskenään yhdistelee järjestelmiään, niin se riittävä valvonta ja ohjaus auttaa tekemään oikeanlaisia ratkaisuja, miten tilanteessa päästään eteenpäin. Ja yhtenä hyvänä ratkaisuna siihen tiedonkulun hallintaan on tämmöinen, mitä jossain yrityksissä on käytetty, että sitä alihankintaketjun pituutta on rajoitettu, kuinka monta porrasta alaspäin voidaan mennä, niin silloin myös tiedonkulun portaat lyhenee. Miten me voidaan hyödyntää tätä tietoa, mitä hankkeen kautta on tullut esille tulevaisuudessa, niin siinä on pohdittu tämmöisiä kehittämiskohteita tai toimintatapoja, että esimerkiksi telakan organisaatiossa voisi olla hyvä olla tämmöinen henkilö, kenen vastuuvalvoille kuuluu erityisesti tämä integraatio laitteiden välillä, niin silloin on selkeästi joku henkilö, ketä vastaa kokonaisuudesta, voi vastata siihen integraatioon liittyvästä dokumentoinnista. Eli dokumentaatioon voisi integraatioon liittyen olla tämmöinen integraatiokaavio, mikä kuvaa kaikkien järjestelmien välillä liikkuvaa dataa, mahdollisesti niihin datasiirtoon liittyviä parametreja, miksei ihan muuttuja tasollakin kaikkea tietoa, mitä siellä menee ja mihin suuntaan sitä menee. Eli on tämmöistä tiedon virtauskaaviota. Ja se auttaa myös havainnollistamaan sitä, että millaisia kyberturvallisuusriskejä esimerkiksi tulevaisuudessa siellä järjestelmässä on, kun me nähdään heti, miten eri järjestelmät vaikuttaa toinen toisiinsa. Tuollaisessa isossa laivassa sen kokonaisuuden hahmottaminen on äärimmäisen haastavaa, jos ei tämmöistä dokumentaatiota ole olemassa. Eli näkisin, että sen selkeät vastuualueet ja sen dokumentaation kehittäminen enemmän palvelemaan sitä integraatioa, niin olisi tämmöisiä asioita, mitä voisi tulevaisuudessa enemmän hyödyttää. Sitten ihan tästä toimintatapojen kehittämisestä, että onko meillä sitten olemassa jotain applikaatiota, sovelluksia, pilvipalvelua, millä se ajantasainen dokumentaatio sitten aina saadaan sille henkilölle, kuka sitä tarvitsee. Tähän voi käyttää olemassa olevia järjestelmiä tai tarvittaisiin kehittää
uusia, paremmin juuri tätä automaatio- ja integraatioon palvelevia järjestelmiä. Verkostomaisessa toimintamallissa on myös tärkeää hyödyntää muiden yritysten ja osaajien osaamista. Se antaa laajat mahdollisuudet siihen, että jokainen tekee sitä, mitä parhaiten osaa. Ja se on tietysti tämä suomalaisen järjestelmän vahvuus. Ja sen osaamisen jakaminen ja tiedon jakaminen on varmasti tärkeä asia, mitä tulevaisuudessa pitää tehdä. Näitä hyviä käytäntöjä jalostamalla niin varmasti pystytään helpottamaan sitä työntekoa tulevaisuudessa ja helpottamaan automaatiojärjestelmien ylläpitoa myös tulevina vuosina, kun se laitteisto on käytössä ja sitä huoletaan ja ylläpidetään ja modernisoidaan.